Nyt kun ollaan käyty läpi meidän reittisuunnitelmat, niin voitaisiin jatkaa muiden matkavalmistelujen ja pakkauslistan parissa. Eli käydään läpi meidän kokoomaa pakkauslistaa, mitä tulisi pakata tämmöiselle asuntoauto-roadtripille. Ja samalla käy sitten ilmi juttuja, mitä pitää hoitaa ennen matkaa. Aloitetaan autoon liittyvistä jutuista. Ekana Eurooppaan lähtiessä olisi hyvä hankkia vihreä kortti, Green Card, joka on kansainvälinen todistus voimassa olevasta liikennevakuutuksesta, ja sen saa omasta vakuutusyhtiöstä. Autossa pitää olla mukana myös rekisteriotteen ykkösosa, ja jos lähtee matkaa autolla, mitä ei itse omista, niin pitää olla mukana monikielinen valtakirja. Ja tarvittaisi myös rahoitusyhtiön kirjallinen maastavientilupa. Monessa Euroopan maassa vaaditaan mukaan myös ensiapulaukku, heijastinliivit, varoituskolmio, palosammutin, ja jos ei ole EU-kilpiä, niin FIN-tunnus. Lisäksi täytyy huomioida kaasupullot ja niiden tarve, jäähdytinnesteet, tullilasinpesunesteet, vessaa varten vessakemikaaleja, tyhjennystä varten suojahanskat ja sitten veden täyttöä varten letku. Parkkikiekko pitää olla ja pitää muistaa myös mahdolliset tie- ja tunnelimaksut ja ympäristövyöhykkeet, joihin voi varautua joko ennakkoon tai sitten matkan varrella. Varkaita vastaan voi koettaa suojautua erilaisin keinoin, esim. Turvalukoin, hälyttimin, liiketunnistimin tai ketjuin. Sitten muut tärkeät jutut. Tietenkin voimassa oleva passi, ajokortti, lompakko, eurooppalainen sairaanhoitokortti, Camping Key Europe-kortti, rahaa ja kotiavaimet. Matka- ja matkatavaravakuutukset. Laivaliput ynnä muut varaukset pitää kaikki olla mukana ja sen lisäksi esim. Sähköpostissa kopioina. Matkustusilmoitus kannattaa tehdä etukäteen netissä ja sen lisäksi voi esimerkiksi ajastaa vuokranmaksun. Sitten tietenkin omat reissusuunnitelmat sekä paperilla että sähköisenä. Offline-kartat ladattuna puhelimiin. Oikeat kartat ja opaskirjat. Leirintäalueita ja stelplatseja on hyvä katsoa jo etukäteen. Ja niille löytyy paljon erilaisia sovelluksia. Tärkeitä tavaroita on myös silmälasit ja aurinkolasit, niiden puhdistuspyyhe, sateenvarjot, reput, juomapullot, taskulamput, pieni ompelusetti, jesari, sakset ja tulitikut. Sen ensiapulaukun lisäksi tarvii mukaan myös muita lääkkeitä, etenkin reseptilääkkeet ja niiden reseptit, käsidesiä, desinfioivaa puhdistusainetta, laastareita, rakkolaastareita, särkylääkkeitä, matkapahoinvointilääkkeitä, matkapahoinvointirannekkeet, kuumemittari, maitohappobakteerit, imodium, kyypakkaus, vitamiineja, silmätippoja, magnesiumsuihkeita, kylmäkeeliä, mikä ikinä tuntuukaan tarpeelliselta. Ja ei kannata unohtaa aurinkorasvaa, hyttysmyrkkyjä, korvatulppia ja unimaskia. Sitten muu hygienia ja kosmetiikka. Niin hiusten, kasvojen ja vartalon pesu- ja hoitotuotteet, aineet sekä tavarat. Ja katsoa, että niitä riittää koko reissulle. Hampaiden pesutarvikkeet. Meillä on mukana sekä normaali harja että sähköhammasharja. Meikit, matkapeili, dödö, käsirasva, piilolinssejä, nenäliinoja, vessapaperia, talouspaperia, käsisaippua ja muita siivoustarvikkeita. Tiskiharja ja sieni, tiskiainetta, ämpäreitä, tiskirättejä, siivoussuihketta, roskapusseja, pyykinpesunestettä, pyykkipoikia, pyykkinaru, likapyykkipussi, roskapusseja, harja ja rikkalapio. Sitten peitot, hyvät tyynyt, parit petivaatteet, päiväpeitot, useammat pyyhkeet sekä kasvoille, vartalolle, käsille että keittiöön ja lisäksi hengailuun viltit ja sohvatyynyt. Ruoka-aineita ja ruokaa ottaa paljon mukaan, esim. Puuroa, pastaa, kahvia, purkkaa, niin niitä otetaan paljon mukaan ja sen lisäksi mausteita. Astioita sopiva setti ja lisäksi ruoan säilytysastioita ja ruoanlaittovälineitä, pressopannu,
ulkoruokailuun trangia ja mahdollisesti grilli. Ja retkille sitten termospullo, kuksat ja pieni kylmälaukku kuulereineen. Vaatteita tarvii aika paljon eri tarkoituksia säihin. Et tietty alusvaatteita ja sukkia. Sitten lippis tai joku muu hattu, mutta myös pipo, hanskat ja huivi. Sitten bikinit ja uikkarit. Villasukat tai jotkut kengät autoon, kumpparit, kaupunkikenkiä ja urheilukenkiä, vaatteita sekä siistejä että rentoja ja yövaatteita, ja sitten urheiluun aluskerrastoa, välikerrastoa ja tuulipukua. Sitten yksi meille tärkein osa on tekniikka, eli tietenkin puhelimet, laturit, autolaturi, matkalaturi ja sitten yksi vanha Nokian puhelin varapuhelimeksi. SIM-kortti, johon sisältyy EU-dataa, kuulokkeet, Bluetooth-kaiutin, jatkojohto, inverteri, kannettava ja sen laturi, kiintolevyt ja sitten tietenkin kamerat, niiden akut, laturit, muistikortit ja jalustat. Ajomatkoille viihdykkeeksi kannattaa ladata offlinein musiikkia. Ja illoille sitten sarjoja ja leffoja. Sitten matkapäiväkirjavihko on minulle tärkeä. Kyniä, kirjoja, pelikortit, riippumatto, piknikviltti, istuinryhmä, polkupyörät lukkoineen. Ja mukaan lähtee myös varmaan omat laskukamat, että lauta, sukset, monot, kypärät. Tämän listan mukaan me aletaan nyt sitten pakkailemaan tavaroita kasaan. Tuleeko teille mieleen vielä jotain lisäyksiä tähän listaan?